Kiitos, ja nyt kun on tilaisuus viimeisen kerran valtiovarainvaliokunnan liikennejaoston puheenjohtajana antaa palautetta, niin valtuutettu Ruuskasen tärkeisen puheenvuoron palaisin. Tämä on aivan totta, että yli 1 000 000 motin havupuolen lisäkulutus tai ylipäänsä niin puumäärien kulutus kartonkikoneen ja sitten vielä tämä rakennuselementti, puuelementtipuoli ja plus sitten noin 700 tonnia päivässä rikinvoiman kuljetukset, joista 1/3 todennäköisesti kanavoituu muuten valtatie 23. Niin tämä vaatii kyllä, että tätä aluetta pitää tarkastella ja myöskin toivon, että teollisuus myös aktivoituu tähän kokonaisvaikutusten arviointiin. Tietysti Varkauden ja myös maakuntien pitäisi tämä erityisesti huomioida. Tämä vaan tahtoo olla vähän maakuntien mustassa aukossa, eli tämän alueen hankkeet eivät niin kuin automaattisesti välttämättä nouse. Mutta kun lisäbudjetissa, joka hyväksyttiin toissa viikolla eduskunnassa, käsiteltiin Äänekosken hankkeeseen liittyvät isot infrapanostukset niin raide- kuin tiepuolelle, niin siinä samassa yhteydessä sattuneesta syystä valtiovarainvaliokunta huomauttaa, että Liikenneviraston ja ELY tulee myöskin vastaavalla tavalla kokonaisvaikutusten osalta valmistella ja ottaa huomioon muun muassa Keski-Savossa käynnissä olevat ja suunnitellut teollisuushankkeet ja niiden liikennevaikutukset. Niitä ei ole nimittäin otettu vielä huomioon ja tästä valtiovarainvaliokunta huomauttaa. Eli meille tulee aikamoinen kuorma ylipäänsä tieverkkoon, niin kuin valtuutettu Ruuskanen totesi, jollei näitä asioita, meidän pitää myös kaupunkina niitä olla ajamassa. Kuntalaisaloitteet, valtuustoaloitteet käsitellään ja sitten työjärjestyksen mukaiset aloitepuheenvuorot. Ensimmäinen valtuutettu Paula Pulliainen. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, lehteriväki, aloitteiden päälle. Ja vetovoimaisuudesta kaupungin on nytkin kyse. Varkauteen syntyvä uusi opiskelijakampus tulee olemaan ainutlaatuinen mahdollisuus Varkaudelle kehittyä opiskelukaupunkina. Lukio, Sakkyn ammatillinen koulutus, Savonia ammattikorkeakoulu koelaitoksineen sekä Lappeenrannan teknillinen yliopisto samalla kampuksella muodostavat erinomaisen oppimisympäristön ja joustavat oppimispolut. Kampuksen eri toimijoiden välisen yhteistyön toivotaan lisäävän koulutuksen vetovoimaisuutta, turvaten samalla osaavan työvoiman kaupunkimme yrityksille. Tässä yhteistyössä tulee myös Varkauden kaupungin, alueen seutukuntien ja yritysten olla konkreettisesti ja suunnitellusti mukana vahvistamassa Varkauden asemaa opiskelijoiden opiskelukaupunkina. Tutkimusten mukaan kaupunki voi monella tavalla vaikuttaa siihen, miten opiskelijat kytkeytyvät kaupungin toimintoihin ja paikalliseen työelämään. Kaupunki ja yritykset voivat omilla toimillaan edistää opiskelijoiden elämänlaatua ja viihtyvyyttä niin, että opiskelija voi kokea integroitumista opiskelukaupunkiinsa ja työelämään. Opiskelupaikkakunnan valintaan vaikuttavat pitkälti myös mielikuvat kaupungista ja sen palveluista. Millaisen mielikuvan Varkaus haluaa antaa? Miten asuminen on järjestetty? Miten liikenneyhteydet toimivat asunnon ja kampuksen välillä? Entä kulkeminen vapaa-ajan harrastuksiin? Onko harrastepaketteja uimahallin teatterin elokuviin? Onko kahviloita? Mitkä tapahtumat? Entä liikuntamahdollisuudet? Mitä muita harrastusmahdollisuuksia on? Mistä nämä tiedot löytyvät helposti ja päivitettyinä? Tällä hetkellä esimerkiksi opiskelijan Varkauden sivuilta löytyy viimevuotiset yhteisvalintapäivämäärät, yhteishakupäivämäärät. Opiskelijalle opiskelupaikkakunta on muutakin kuin opiskelua. Se on myös koti. Ja kodilta odotetaan viihtyisää asumista, hyviä liikenneyhteyksiä, liikunta- ja harrastusmahdollisuuksia ja laadukkaita palveluja. Osalle se on ollut jo lapsuuden koti, osalle vain väliaikainen koti. Kummassakin tapauksessa opiskelijalla on oikeus tulla kohdelluksi yhdenvertaisena kuntalaisena, yhtä tärkeänä ja arvostettuna kuin muutkin kuntalaiset. On siis panostettava opiskelijoiden elämän laatuun ja viihtyvyyteen, mikäli haluamme kehittyä opiskelijoiden kaupunkina. Ja aloite.
Varkauden kaupungin, oppilaitosten, opiskelijoiden ja yritysten tulee yhteistyössä luoda toimintasuunnitelma, jota toteuttamalla Varkauden vetovoimaisuutta ja viihtyvyyttä opiskelukaupunkina parannetaan ja varmistetaan täten osaavan työvoiman saanti varkautelaisille yrityksille. Varkaudessa tänään Paula Pulliainen ja 23 valtuutettua. Kiitos. Kiitoksia. Aloite lähetetään valtuustotyöjärjestyksen mukaisesti kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja seuraava valtuustoaloiten puheenvuoro, valtuutettu Tiina Grönlund. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Talousjohtajan vastauksessa perussuomalaisten tekemään aloitteeseen kaupungin enemmistöomisteisten yhtiöiden taloudellisen riskien kartoittamisesta on listaus yhtiöistä. Listalta löytyy yhtiö nimeltään Kiinteistö Oy Terveyskäpy, josta kaupungin omistusosuus on 76,6%. Kaupungin enemmistöomisteisten yhtiöiden hallitusten kokoonpanoihin liittyvä tasa-arvolain noudattamatta jättämistä koskeva hallintovalitus on juuri hiljattain siirtynyt korkeimpaan hallinto-oikeuden käsittelyyn. Kaupunginhallituksen oikeudelle antaman lausunnon liitteenä on listaus kaupungin enemmistöomisteisista yhtiöistä. Tältä listalta ei Kiinteistö Oy Terveyskäpyä löydy. Perussuomalaiset haluavatkin nyt selvittää, miksi kyseiseltä listalta on puuttunut tytäryhtiö Kiinteistö Oy Terveyskäpy ja kuka edustaa kaupunkia kyseisessä yhtiössä. Mikä on yhtiön toimenkuva, taloudellinen tila ja tilinpäätöstiedot? Mitkä ovat toiminnan laajuutta kuvaavat tunnusluvut? Muiden tytäryhtiöiden kohdalla tiedot löytyvät aiemmista Varkauden kaupungin tilinpäätöksistä. Vaaleja valmisteleva toimikunta on vaalikauden alussa esittänyt luottamushenkilöt jokaiseen kaupungin enemmistöomisteiseen yhtiöön. Miksi kyseinen yhtiö ei ole toimikunnan käsittelyssä? Pyydetään kaupunginhallitusta selvittämään, millä perusteella ja kenen päätöksellä kyseiseen yhtiöön on määrätty kaupungin edustaja ja kuka hän on. Selvitys asiasta pyydetään tuomaan tiedoksi myös kaupunginvaltuustolle. Perussuomalaisten valtuustoryhmä. Kiitoksia ja aloite saatetaan työjärjestyksen kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Mutta aloitepuheenvuoroja ei ole, joten ilmoitetaan, että valtuusto tämän kokouksen pöytäkirja tarkastetaan 30. päivänä tätä kuuta ja pidetään nähtävänä kaupungin kirjauksen seuraavana päivänä kello 9.30-11.30. Valtuuston kokous julistetaan päättyneeksi ja pöytäkirja merkitään kuntalain mukaisesti hallituksessa.